การเปลี่ยนที่เราประมาณเดียวนะครับป้าI'm gonna go get some more.
Thank you.
kierroksen meneillään, että Feltapea Kitsaalla oli siinä jo siinä valitsaalta. Ja viisi pistettä Savon Autokansalla, neljä pistettä siihen riippuu. Saman saadaan ainakin reisitiimille. Thank you.
Thank you.
isännä Sami Honkakangas. Pesutekin. Johtopaikka on ainakin mahdollisesti vain.
Kuikkaan kohdalla talouden nimiin. Got it.
liikennettä 12 pisteeseen. Ellei viimeiseltä kierroksa. Pistettä harkkaan. Thank you.
F1.com Racing-tiimi siellä ongelmissa. Ja kärjessä sivat. Lähtövoitolla on tuo tasapisteiden ollessa. Thank you.
aikaisempi valinnalla on Thank you.
Thank you.
Betonitiimin kuljettaja Olli Nummeliin. Olli on ajanut kaksi lähtöä aikaisemmin, voittanut ne molemmat, tuonut pisteitä 14, kolmatta voittoa haetaan. Thank you.
ja pistetilanne. Väksöbetonitiimi 89 ja Väksöllä alkaa olla tilanne se, että heikommillaan ollaan nelonen. Kakkosena Lahden Pukki Hollon tiimi Pistonilla synkkä sarja. Sijoitus 3, 1, 1, 2. Tutkimuksia. Hyvä, 17. Niin kolmantena väestöpetoni tiimi 4. Viimeisen paikalle tavoin aukepallon.
odotella etuajan. Viides TM Racing 69, kuudes City Racing Tiimi 55 ja seitsemän Savon autopalvelu pisteitä 52. No niin, hyvät ystävät, olitte Fiksus Liigaa parhaimmillaan. Hieno päivä, hieno kilpailu, mukavaa, että täällä oli runnanlukuisesti porukkaa paikalla ja näitä oppeja ei nyt ihan hirveästi tuossa kotimatkalla sovelleta, jos sattuu, että näitä harakavärisiä autojakin pyörii siellä taas sitten söttöryttön kanssa, niin ei kyllä turhia ylimääräisiä kuluja. Ja omasta puolestani kiitän Päijäsemme urheiluautoilijoita, että on osannut näissä fiksusliigoissa olla mukana. Eli näistä osin, niin kuin sanoin, niin liigakisat sitten tämän fiksusliigan kohdalta on kohdaltani päätöksessä. Ja kerran vielä nousen lauseille kukonkoivussa syksyllä sitten kaksipäiväisessä kisassa. Oikein hyvää ja jumalattoman lämpöistä kesää teille kaikille. Ainakin toivotaan näin. Kiitos.